Eli tänään tämä styrkkari, mitä esitellään, Ampegin SVT 4 Pro. SVT 4 Pro on siinä mielessä aika erikoinen styrkkari, että se on niitä harvoja, jos ei ainoa ehkä tällä hetkellä markkinoilla olevista, missä on crossoveri. Eli tämä on oikeastaan oikea stereovahvisti, mikä voit splitata niin kahtia, ja siitä on aika paljon erilaisia hyötyjä. SVT 4 Pro on myös graafinen EQ, niin kuin ennen vanhaa monessa styrkkarissa oli, mutta tämä crossoveri on se, mikä mun mielestä tässä on mielenkiintoinen. Tässä on myös putkietuaste, ja tässä putkietuastehommassa on niin paljon kuin 5 etuasteputkea. Eli 4 niistä on 12 AX7 ja 1 AU7. Eli tässä on 5 putkea sisällä etuasteputkea, mikä on ihan eri juttu kuin monessa muussa, missä puhutaan putkietuasteesta, mutta itse asiassa löytyy vain yksi putki. Mitäs tämä sitten tekee tämä crossoveri, niin voidaan katsoa esimerkiksi, lähdetään nyt tähän alakaappiin. Tässä on 15-tuumainen elementti ja tämä yläkaappi, tässä on 4x10 plus diskanttitorvi. Eli nyt tällä crossoverilla mennään sellaiseen kuin 50 Hz. Ja nyt kun mulla on 5-kielinen bassa tässä, niin kuuluu, okei, ei kuulu paljon mitään, koska 50 Hz on todella matalalla. Ruvetaan nostaa sitä crossoveria tänne alakaappiin. Nyt ollaan jossain 100, 200, jos ollaan live-keikalla, niin voi olla, että vähän vajaa 300 on oikea taajuus tälle alakaapelle. Studiossa voidaan mennä matalemmalle, tai sitten oikein hienossa konserttipaikoissa. Ja tällä voidaan käyttää myös tällaisessa pienissä bändissä trioissa, ja tällaisessa kun soitetaan bassosoundissa tulee valtava. Ja viisikielisellä bassolle ilman muuta tähän on oikein toimiva. Sitten katsotaan tätä yläkertaa. Yläkerta. Pahimmassa tapauksessa ei tule paljon mitään tällaista, ihan pientä kilinää. Ja nyt me voidaan suhteuttaa, että miten paljon me halutaan tätä ja myös mistä se yläpää leikataan. Eli ensin laitetaan alapää kohdalle. Eli se on nyt tässä joku 250 Hz, mistä se leikkaa. Sen jälkeen lisätään yläpäätä. Sitä ei tarvitse kovin paljon itse asiassa lisätä. Ihan hivenen. Tässä kohtaa se rupeaa kuulostaa jo aika selkeältä ja jokainen erottaa sen sävelen, missä mennään. Jos te olette joskus kuunnellut paljon näitä erilaisia jenkkilevyjä tällaisia, missä kaverit soittaa peukalotyylillä ja niillä on massiivinen alakerta. Se johtuu monta kertaa niin, että signaali on splitattu. Sen takia, että kun soitetaan peukalohommaa, niin monta kertaa se ääni tulee äärettömän ohkaiseksi. Tietenkin, kun se pikataan tollanen, mutta nyt kun tässä on crossoveri päällä, niin alakerta huolehtii siinä, että ne ei mene yläpäätä ollenkaan. Tää pysyy kiinteänä. Ja sitten yläkerta voidaan itse mallata, miten paljon me halutaan sitä. Ja toinen hyöty, mikä meillä on näissä crossoverissa, että me voidaan laittaa nytten reverbiä, säröä, kaikennäköisiä efektejä tähän yläkertaan. Ja sitten me voidaan hallita se tällä, että meidän ei tarvitse laittaa sitä kovin paljon, mutta alakerta on kiinteä koko ajan. Ja tässä on SVT 4 Pro nytten tältä toiselta puolelta katsottuna. Eli nyt kun käytetään se tällaisena niin kuin stereona tai crossoverina, niin laitetaan yksi piikon tähän niin kuin kanava B-hen, tai amplifier B, ja sitten toinen vahvistin A-han. Ja nämä vedetään sitten kiinni näihin laatikkoihin. Ja että crossover toimii, niin tämä on niin kuin aika helppo, kun ennen vanhaa piti olla etuaste ja pääteaste erikseen ja kaikkea muutakin, niin nyt otetaan tällaisia lyhkäisiä kitarapiuhoja, laitetaan tästä high output ykkösstyrkkarista, vedetään se tähän B-ampina, high end on kytkettynä, ja sitten laitetaan low end, eli tämä toinen kanava, ja sitten tähän noin. Ja nyt tämä toimii niin kuin crossoverina, eli äärettömän helppo. Jos halutaan tästä maksimitehot, niin kuin vaikka jotain 1600 wattia,
Ja se menee sillä lailla monobridgina tästä ja linkitetään ne niin kuin siltaa. Silloin tulee outputti ihan mielettömästi, mutta jos halutaan käyttää crossoverina, niin sitten käytetään se niin kuin kahtena vahvistina ja splitataan tämä signaali. Eli se on about sit 300 wattia per laatikko, mutta se riittää hyvin, koska mun mielestä ainakin se selkeyttää tätä soundia.